Nyt näytän, kuinka diaesitykset saa lisättyä tälle wiki-sivulle. Ja tällä hetkellä tämä diaesityssivu on ihan tyhjä. Täällä lukee, että sitä sivua ei ole itse asiassa edes olemassa, joten lähdetäänpä muokkaamaan, niin saadaan tämäkin asia korjattua. Ja taas aukeaa tänne ylös tämä työkalurivi. Ja ensimmäisenä minä poistan täältä tämän tekstin, jota en halua siellä olevan. Ja nyt lähden lisäämään diaesitystä. Ja täältä löytyy tämän kuvien lisäämisen vierestä löytyy semmoinen kohta kuin lisää vimpain tai mikähän voisi olla vastaava. No vimpain on ehkä semmoinen hyvä. Sieltä löytyy erilaisia. Jos tästä katsotaan, mitä täältä pystyy lisäämään, niin täältä pystyy näitä Wikispacesin omia historiaa, linkkejä, niin kuin, ketkä on kirjoittanut kaikkein eniten RSS-syötteet. Ja sitten täältä löytyy videoita, YouTube, TeacherTube, Google-video, Yahoo-videota, FlipTVtä, mitä voi lisätä. Äänistä löytyy kalentereita, taulukkolaskentaa, dokumentteja, kyselyjä. Sitten täältä löytyy ihan erikseen tämmöisiä ulkoisia RSS, tai niin kuin ikään kuin haetaan jostain muualta. Sitten täältä löytyy chatteja erilaisia ja sitten hypätään nopean vielä tuo diaso yli. Täältä löytyy Google-mäppi, eli sinne voi sitten vaikka tehdä omaan kurssiin tai siihen alueen liittyen jonkun ajankohtaisen kartan, jota voi sitten ikään kuin tarkentaa, muokata, lisätä sinne asioita, mitä tarvitsee. Ja mennäänpä nyt katsomaan näitä diaesityksiä. Täällä on 2 vaihtoehtoa, mitä pystyy. Itse asiassa täältä varmaan löytyy vielä lisääkin, mutta minun esimerkki on nyt tämän slaidin kautta. Ja painan siitä, niin täältä tulee näkyviin 1, 2, 3 ja 4. Ja nämä kohdat kun tekee, niin saa näkyviin sen diaesityksen tälle omalle sivulleen. Ja täällä sanotaan, että pitää ensin mennä sinne slideshowhun, eli diaesitykseen, ja sitten katsotaan sieltä se embed-koodi, eli miten sen saa upotettua tälle sivulle. Sen jälkeen kopioidaan se teksti, tuodaan se tänne ja tallennetaan. Tai vähän vaikka esikasella ja sen jälkeen tallennetaan. Eli minäpä menen nyt tänne. Tämä nyt ei tule teille näkyviin, mutta tässä on minun yksi slideshow tehty täällä slaidissa. Ja tämä on aika tämmöinen teatraalinen, mutta siihen on syynsä. Ja selitän vaikka kohta, kun saan tämän tuotu. Ja täältä vasemmalta löytyy linkkikoodi, mutta sitten täältä löytyy myös tämä upotuskoodi ja nyt otetaan sitä. Ja se löytyy aktivoituna ja automaattisesti tästä, eli riittää, että hiiren oikealla taas siinä päällä painaa copy ja mennään takaisin sinne Wikispacesiin ja täältä lisätään se sinne laatikkoon, on taas hiiren oikealla ja sieltä otan sen liitekomennon ja nyt tallennan, koska mulla ei ole mitään muuta vielä tällä sivulla. Ja nyt kun otan täältä vielä tallennan, niin pääsen sitten katsomaan, että mille se minun diaesitys täällä näyttää. Ja tämä on, voisin sanoa, että tässä on ehkä liikaakin tämmöisiä liikkuvia osioita ja huomaatte, että se vie aika paljon niin kuin huomiota siltä ihmiseltä, joka tulee tälle sivulle, että lähtee katsoa, miten ne pallot liikkuu ja sadepisaroita tippuu ja vedenpinta heiluu, mutta se, mitä tämä tarkoittaa näiden kuvien kannalta, niin näitä on hirveän hankala peruskäyttäjän kopioida itselleen ja lähteä muokkaamaan näitä, eli nämä on tietyllä tavalla ikään kuin suojattuja kuvia. Ja toinen hyöty, mikä on näiden diaesitysten käyttöä ikään kuin puoltaa, on se, että
tämmöisellä pienellä alueella voi kuvia näyttää hyvinkin paljon sille viisi, että se sivusto näyttää elävälle, mielenkiintoiselle. Sitä jaksaa katsoa. Vaikka tässä diaesityksessä ei olekaan, mutta näihin diaesityksiin voi kyllä myös laittaa semmoisia ikään kuin osoitetekstejä tai kommentteja. Sinne voi laittaa tekijän nimen, sinne voi laittaa työn nimen, sinne voi laittaa semmoisia erinäisiä asioita, mitä haluaa muiden saavan tietää. Ja näin helppoa se oli tuoda tänne sivulle tämä yksi diaesitys.